Leikon Studios 2020. Me lähdemme pelaamaan Transformersia. Elikkä siis Transformers Rise of Darkspark. Me lähdemme tätä pelaamaan. Ja tota noin. Voin vain sanoa, että tämän pelin asiajuttu on sellainen, että nota. Voin sanoa vain tähän tota sen, että kyllä vaan siis, elikkä me lähdemme pelaamaan Transformers Rise of Darkspark, elikkä siis tämä peli on tota on tähän peliin on tota on laitettu niinkun tää peli on niinku maassa, eli tässä on niinku license-peliä, eli High Moon license-peliä, ja sitten tässä on tota Transformers Cybertron ja kaikki haukkuu tätä peliä, mutta mä sanon, että tämä peli on ihan jees. Kun tätä peliä pelaa siis. Kyllä vaan. Mutta me lähdemme siis pelaamaan. Lähdemme pelaamaan siis tätä näin. Ja me lähdemme pelaamaan tätä. Jep, elikkä siis täällä on maita, mistä sä pelaat muun muassa. Sä pelaat tässä niinku kahdella, elikkä Decepticonit ja tota Autobotit. Ja tää on aika, no mä en tiedä, on tää aika jännä. Täällä on muun muassa Grimlockilla pelaaminen. Ja tietenkin Earth, eli joo, en tiedä. Tää hommattiin mulle, mä pelasin tän läpi ja mä oon silleen, no mutta eiköhän me lähdetä tätä pelaamaan ja katsotaan mitä tässä käypi. Meillä on tässä menossa, elikkä siis tervetuloa katsomaan, kun minä pelaan. Mä pidän enemmänkin sitä Fall of Cybertronista paljon enemmän. Se on paljon parempi.
No niin, mutta me lähdetään pelaamaan. Elikkä siis... Kontrollit on aika... On aika perus. Sama meni kuin Fall of Cybertronia. Sama juttu kuin Fall of Cybertronissa ja War of Cybertronia. Tässä on samat kontrollit. Elikkä siis älykkösestä on aim ja... Varmaan tuleekin semmoinen tunti siinä. Vai sitten oma joukkue pelaa ihan puhutaan siinä. Noin, elikkä siis. Meillä on tässä asevalikoima, tämä perus asevalikoima periaatteessa. Tämä on sama. Tässä ovat kontrollit kuin Fall of Cybertron ja War of Cybertron. Tässä ovat kontrollit. Thank you.
Kyllä, eli siis... Tässä tätäkin taitoa. Mikäs tosta on? Hui! Well. I'm not that good. Numbers before I reach you. Juu, noin. Upgrade. Mitäs mä voisin upgrade?